No ne. Vieläkin ollaan suurella Kiinan muurilla. Tässä käveliskellään. Tää on vähän jännä tämmönen osio. Koska tässä ei oo noita muuripaloja ollenkaan. Tää on siis noita seinäpaloja ollenkaan. Ja tää on jotenkin valkoista tää maa, että mitä liian laastia tai kaakkia onkaan. Ja. Siis aivan järkyttävän hienot maisemat täällä. Kuten voitte nähdä. Ja todistuskappaleena tässä kova itseänikin. Tuonne. En tiedä kumpaan suuntaan pitää lähteä. Eikö joo. Tuosta ylös, sitten tuonne alas. Sitten tuonne ylös vielä. Ja sitten alas. Ja sitten, näettekö tää? No tuonne kuitenkin tuonne todella kauas. Ja ollaan ehkä puolessa välissä, jos sielläkään. Edelläni kulkee Manuel. Say hi. Perusasiat kunnossa suomen kielestä. Ja tämmöstä. Ja. Mutta siis niin kun reissu on ollut mahtava tähän asti. Ja. Mahtava homma. Ei niin on saakeli, kun se on niin sähköjännis, niin se on jo puurtanut tonne eteenpäin. Ihan sikana. Nyt otetaan muuria. En ikinä haluaisi hyökätä tänne. Ja. Niin, mikäs siinä? Terveisiä hirveästi kotia ja yritän tässä jatkaa kiipeämistä. Sää on hirveän kylmä, odottaa -11-10 astetta. Mutta aurinko lämmittää. Ja tämmönen tästä on. Tuossa edelläni olevassa tornissa ne kiinalaiset sotilaat on asuskellut ja sitten kun on hyökkäys tullut, niin ovat pistäneet suden shaisseja palamaan, kun siitä tulee niin hyvät sauhut. Ja sitten kun muiden tornien porukka on niinku sitten nähnyt ne sauhut, niin palavan Sudenscheisen, niin sitten ne tosiaankin ovat pistäneet omat nuo Sudenscheisissa palamaan ja niin se ketju on mennyt sitten Pekingin asti ja sieltä on näkynyt, tai niin, ja sitten on tullut tieto siitä, että hyökkäys on tullut, niin Pekingin asti menee sillä lailla. Mutta näin se on sodittu silloin 1000 vuotta sitten. Noin. Eipä siinä. Näistä huolimatta Džengis Khan kuitenkin vallotti tämän näin Kiinan ja niin, ja sen poika Kublai Khan sitten todellakin perusti suurimman niin kuin valtion koko maailman historiassa, Mongolian valtio. Ja muutti muun muassa Pekingin nimen tuoksi Khanpalikiksi, joka tarkoittaa Khan kaupunkia. Ja nyt on aika jyrkkää. Mutta semmoista pientä historiaa ja kuulumisia. Joo, mutta eipä siinä. Terveet kädet on ja näin poispäin. Joo, terveisiä vaan kaikille. Mä pistän tämän nettiin tässä vielä joku päivä. No, kunhan pääsen. Ja jos Kiinassa nyt jollekin YouTubelle tai jollekin semmoiselle pääsee. Mutta katsellaan. Ja mä ajattelin ruveta pitämään tämmöstä videopäiväkirjaa, kun tämähän on paljon kätevämpää ja henkilökohtaisempaa kuin semmonen blogin riipustelu. Ja joo, eipä siinä. Tämmösiin kuulumisiin tällä kertaa. Pistän vähän maisemia vielä tähän. Niin saatte sitten niitäkin ihan.
Ei oo tämmöstä paljon Suomessa. Jep. Se tulee Chong, jonka oikeaa nimeä ei osaa länsimaalainen lausukkaan. Joo vain. Noniin. Ei muuta kuin pikaisin näkemisiin samalla kanavalla samaan aikaan.